Coach Kari, valmistama harjoitus 1. Mennään seisomaan siten, että mattojen muodostama viiva on noin jalkaterän mitta tori etupuolella. Ensimmäisenä tukijalan askel sivulle 1. Polvikoukisto takaisin. Askel sivulle, hihakäsi nousee ylös. 1. Takaisin. Aletaan lakasemaan niin, että lakasu etenee viivaa pitkin. 1. 2. Lakasu menee sivulle mahdollisimman pitkälle, jolloin koukistetaan tukijalka. Jalka on saatu pitkälle, kaadutaan rintalasta edellä mattoon. Koutsikari, valmistava harjoitus 2. Tehdään valmistava harjoitus 1. Jalka on saatu sivulle. Hihakäsi tulee rinnuskäden kyynärpäähän ja tehdään lyhyt lakaisu. Lakaisu 2. Tuken varpaiden suuntaan. 2. Kokonaisuutena. Tuken valmistaminen, koutsikari heitto. Tuke seisoo viivalla. Jalat hieman hartioita leveämmin. Alussa kun liike tehdään paikalla, kuke voi nostaa lakastavan jalan varpaat pystyyn, jolloin kitka on pienempi ja heitto on helpompi tehdä, silloin kun tehdään pitkä. Toteutetaan kukeen kanssa valmistava harjoituksen vaihto. Askel käsi. Lakaisu 1, käsijala lakaisu 2. Kokonaissuoritus. Varpaat ylös. Koutsikari liikkeestä tehdään sivulle. Samalla tavalla kuin judolehdessä Valtteri Jokisen tekemä seonake lähtee sivuun. Aivan samalla askeleella tulee tämä viimeinen vaihe. Ja kahdella askeleella alussa taito lisääntyy yhdellä askeleella. Ensimmäinen askel, voimakas askeli, avaus ja lakkaus. Käytännön koutsikarissa joudutaan tukijalalla useasti ottaa korjaavia askeleita. Näissä harjoituksissa sitä käytetään nimeä apuaskel. Yleensä apuaskel lähtee kantapään suuntaan tai suoraan torista katsottuna eteen. Tilanteet, missä tämä tulee, on se, kun uke pääsee väistämään tai uke lähtee tekemään vastaheittoa tai torin asento on muuten epävakaa. Ensin paikka. Koutsikari jää kiinni, ei toimi. Apuaskel. Taaksepäin liikkeelle. Voidaan tehdä vähän tästä perinteisestä poikkeavalla tavalla kilpailutilanteessa. Tämä on nykyään aika paljon yleistynyt vielä. Silloin yleensä uke ja tori on vähän kauempana toisista, jolloin on vaarallista lähteä tekemään tavallista koulutusta. Ja tässä niin sanotussa kilpakoutsissa uke jalka lukitaan. Torin jalka on niin kuin kuokka. Uke ei pääse taakse. Otetaan pitkä apuaskel, jonka jälkeen käsillä käännetään uke sivuun.